Hei, hei hei. Tässä me taas Puppen kanssa ollaan. Pokka liittynyt. Minulla on paljon tullut kirjeitä edellisen esiintymisen jälkeen. Paljon ihailijat on kysellyt minulta semmoista juttua, että nauraanko minä oikeasti siinä laulussa. Aina minä nauran ja itken oikeasti, kun on... Jos on hauska teksti, minä nauran. Jos on surullinen teksti, niin siinä on erittäin kova piteleminen. Monta kertaa. Meillä taiteilijalla on joskus niin kauhean vaikeita siis, kun on syvältä viilasevat tekstit. Siis mä tarkoitan niin tätä rintakehän kohdalta viilasi. Puppe ei ymmärrä taas mitään, siinä se hymyilee. Spela nyt, vimmos pöydä. Ruotsalainen. Hän niin huonosti. Huonosti puhuu mitään muuta kieltä. Ruotsiakin aika pieni sanavarasto. Joo. Jos helmiä kyynet ois, mua rikkaaksi mainita vois. Ja kaiken kun annan mulle, jos kyynelet helmiä on. Jos kyynelet helmiä on. Tämmöstä just omeni. Kauan kun mä liikun kuin liikunnasta. Iskelmäteksti. Ja kan olla ne. Nesdyko. Hades potta nää. Oi kauhean. Meikin mennä meikin. No anteeksi. No. Puppe ei ymmärrä mitään. Se on ota se. Täällä. Joo, ja sama. Anteeksi. Se on iso. No, koko itse. Jos helmiä kyynelet ois, rikkaaksi mainita vois. Jos kyynelet helmiä oisi, ne rikkauden muusi soisi. Jos helmiä Ai, jälkeen, tak.